Tervehdys täältä öiseltä Nelostieltä. Taidetaan mennä jossain Pihtiputaan korkeudella kohti pohjoista. Vajaa 500 kilometriä on tullut ajettua tähän päivään. Illansuussa lähdin viemään Joonasta Jyväskylään ja nyt sillä reissulla ollaan aina vaan peräkärry perässä. Nuorimmanen makaa vielä aitassa sotkamossa koronakaranteenissa. Vaikuttaa siltä, että ehkä nyt sitten väärä hälytys, mutta ei sitä vielä tiedä. Tuossa on poikien kanssa puhuttu vähän semmosia hengellisiäkin asioita. Tämmösiä sanotaan filosofisella tasolla. Ja nuoret on radikaaleja, niillä on omat radikaalit näkemyksensä, niin kuin oli itselläkin aikoinaan. Ja ajattelen näin, että tärkeintä on, että elämää pohditaan ja asiat menee eteenpäin. Taas jälleen kerran niin kuin ajatus palaa itsellä siihen, miksi minä kuljen tätä tietä. Jeesuksen seuraajia kutsuttiin aluksi, ei kristityiksi, vaan sen tien kulkijoiksi. Vasta silloin Paavalin aikoihin jossakin vaiheessa Antiokiassa alettiin vähän niin kuin pilkkaniminä kutsua ihmisiä kristityiksi, Jeesuksen seuraajia. Sehän tarkoittaisi tarkasti ottaen suomeksi pieni voideltu, eli siinä on vähän semmonen nihkeä maku siinä alun perin siinä ilmaisussa, mutta ei siitä sen enempää. Mutta se, että tuossa kuuntelin, olen kuunnellut ensinnäkin vanhan testamentin opetuksia, minkälaista se oli se vanhan liiton elämä. Ja sitten nyt tässä kuuntelin viimeksi Jukka Jämseenin opetusta kuuntelevasta rukouksesta ja armolahjoista ylipäänsä. Ja se, mikä minut on niin kuin pitänyt tällä tiellä, on aika pitkälti taju seurakunnasta ja siitä, mitä mä oon seurakunnassa kokenut ja saanut kokea Jumalan läsnäoloa ja Jumalan hyvyyttä. Seurakunta on mulle aina näyttäytynyt semmosena yhdessäolon paikkana. Ja oikeastaan Kristuksen yksi niin kuin sanoma ja viesti on meille tämmönen lähimmäisen rakkauden viesti ja yhdessä olemisen tärkeyden viesti. Ja se, että lähetyskäsky kehottaa meitä niin kuin tuomaan uusia ihmisiä Kristukselle ja hänen opetuslapsikseen. Mutta se ei vaan niin kuin pelkästään ole sitä, vaan se on myöskin sitten se, että nämä uudet seuraajat liittyisivät seurakuntaan ja saisivat kokea sitä Jumalan valtakunnan läheisyyttä siellä seurakunnassa. Ja oikeastaan niin kuin todennäköisesti Jeesus sanoikin, että etsikää ensin Jumalan valtakuntaa, niin viittaa varmaan jotenkin tähän. Ja sitten hän antaa niin kuin sille seurakunnalle ja niin kuin ne Jumalan valtakunnan välineet, kun hän on ensin opettanut, kuinka Jumalan valtakunnassa eletään, parannetaan sairaita, rukoillaan heidän puolesta, ajetaan henkiä pois ja herätetään kuolleita ja sitten antaa Pyhän Hengen meille helluntaina ja sitä kautta myöskin kaikki armolahjat, joita sitten siellä korinttilaiskirjeestä ja parista muustakin kohtaa löytyy semmoinen luettelo näistä armolahjoista. Se, että mä todellakin haluaisin nähdä sen
sen niin kuin seurakunnan uuden nousun ja heräämisen ja sen, että ihmiset kokis olevansa aina sen oman paikkakuntansa seurakuntalaisia, Jeesuksen seuraajia, ja tekemään sitä, niin kuin Danielin kirjassa on, että aina tekemään sen oman paikkakuntansa parhaaksi, kaiken mahdollisen, mitä kykenee. Jeesuksen viesti on niin kuin selkeästi tämmöinen yhteiskunnallinen viesti myöskin. Auttaa vähäosaisia. Ja hän kutsuu meitä töihin. Tarvittaisiin kahdenlaista herätystä. Tarvittaisiin herätystä kristityille näkemään tämä todellisuus ja heräämään täältä koronaunesta. Herättämään niitä ihmisiä, jotka on kadottanut yhteyden Jumalaan, jotka ei enää oikein uskalla sanoa, että Jeesus on Herra, ääneen. Mä luulen, että on paljon ihmisiä, jotka rukoilee Jumalaa joka päivä, mutta he ei osaa niin kuin tehdä sille asialle mitään sen enempäänsä. No, nyt pitää taas, tässä on autoja niin tiheässä, että rauhoittua nyt tähän autolla ajamiseen ja toivottaa sinne jonnekin hyvää yötä, ja tässä vielä pari tuntia itsekseni ajelen autolla. Moikka!